No niin, terve taas. Kaikkea sitä oppii, kun vanhaksi elää. Ihmettelin tuossa, kun ostin tämmöiset oikeat polaroidit linssit, tai mitkä polarisoivat. Polarisoivat aurinkolasit. Puhelinta tätä, mitä kuvaan, niin sillä ihmettelin, että miten on niin pertanaan pimeätä, kun ei tästä mitään näy. Äsken tajusin sitten kokeilla, että käännän vaakaan tämän puhelimen. Wow! Elikkä pystyasennossa siis näin. Nyt ihan pimeä puhelin. Sitten kääntää vaakaan. Nyt taas näkyy puhelin. Eli miten nyt onkaan vaakava pystypolarisaatio puhelin pystyasennossa ja nämä lasit on epäyhteen sopivat. Mistä löytyy mobiiliystävällisiä aurinkolaseja? Siinäpä kysymys. Moi.